No niin, iltaa tai yötä ihan just, tai yötä tuleekin kello ja tässä mä oon nyt muutaman tunnin pelannut tätä Rockstarsin tekijöitä tätä, eli Rockstar Games Present, eli Rockstar Game esittää L.A. Noire pelin. Tätä on pelannut tässä pari tuntia ainakin. Mitä mä voisin sanoa, on hyvä peli, on hyvä peli. Tykkään kyllä pelata. Tykkään kyllä pelata peliä. Tosi hyvin tehty. On hyvä peli. Suosittelen pelaamaan. Jos et ole vielä pelannut, tutustukaa tällaiseen peliin. Rockstar The Games esittää tällaisen, niiden tekijöitä tämmönen peli kuin L.A. Noire, eli erittäin hyvä. The Naked City, tässä on muitakin juttuja tässä mukana ja mitä mä sanoisin heti näin pienellä pelailulla, niin kyllä mä sanon 5/5, on se hyvä. On se hyvä peli ja lauantai on mennyt mukavasti ja harmittaa kun se Kingin se Siisuus Nieminen voitti. Se oli vähän se, että mä olisin halunnut, että se olisi se Martti Alanen voittanut, mutta ei vain, aina ei voi voittaa. Näin se menee. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja hyvin on mennyt ja muutaman oluen tässä tänään. Tai illan lauantaina otin muutaman oluen vaan, enkä sen ihmeempää. Ja tommosta, niin ei tässä sen kummempaa. Mä jatkan vähän ehkä ihan vähän pelailuja ja lähden kohta sitten nukkumaan. Ei muuta kuin kaikille hyvät yöt ja hyvät lauantait. Ja se olisi sitten nyt jo. Sitten voitaisiin tästä voitaisiin laittaa. Se olisi sitten jo hyvää maaliskuun ensimmäistä päivää kaikille sitten. Eli maaliskuun ensimmäistä sunnuntaita vaan sitten kaikille. Että maaliskuun ensimmäinen sunnuntai. Maaliskuun ensimmäinen sunnuntai. Siitä sitten lähdetään liikenteeseen, mutta kun oikein hyvää yötä kaikille. Ja meitsi pelailee hetken ja lähtee sitten nukkumaan. Näin meni lauantai meni ihan mukavasti. Loppuilta meni pelailun merkissä. Nyt se on korkattu se peli ja pelailtu. Näihin kuvia tunnelmiin täältä.